Ai. Kas hyvää huomenta. Ai. Ihan tovi sitten nousin riippumatosta ja kävi äkkiä huussissa pyörähtämässä. En saanut ihan aamun ensimmäisiä jorinoita rallatettua Rainalle. Aikas viileä yö taas. Pikkasen paineli pakkasen puolelle, mutta ilman sukkia makuupussissa pärjäs. Ei ollut kylmä, vaan oli viileä. Luonto piti pikkasen hereillä. Pöllö huhuili tossa ja sorsat ja telkät mekasteli kans pitkin yötä tossa viereisellä järvellä. Tässä on saanut luonnon ihmeitä kuunnellen ihastella. Mutta tän näköinen maisema aukee mun riippumatos tällä kertaa. Joten eiköhän se haihdu huonosti nukutun yön karheus silmäkulmista, kun tässä vähän aikaa ihastelee pentittyventä järveä. Tästä se lähtee taas uusi seikkailutäyteinen päivä käyntiin. Aamupalaa ja kaffea koneeseen ja sitten Ollia saattelemaan bussipysäkille. Siinä on päivän ensimmäinen epistola. Katsotaan sitten, miten retki jatkuu siitä. Jatketaan. Ravistuttava ennen käyttöä. On aika vähissä varmaan tuon kaasu. Nyt se on viileitä, niin se on makasta todella. Tää hyytyy siis. Joo. Sitten senkin kerran kun mä laitan vähän enempi vettä tänne, ettei se pelkästään puolta litraa. Se alkaa sulle niinku selkään taputuksien paikka kohta. Kiitos. Kiitos samoin. Sun osalta reissu plakkarissa. Joo,
tehtiin tämmönen muutaman kilometrin lenkki sieltä kaksivetisten kodalla tähän Kyynäräharjulle. Ja sultahan ei oo tästä enää kuin pari hassua kilometriä siitä tuohon Porintien varteen bussipysäkille. No ei joo, sopivasti. Joo. Ei tarvitse jännittää, tehtiin. Joo. Ja mä otan kohta erärenkiin itse puhelinyhteyden ja tilaan itselleni kanuutin. Okei. Sitten heitetään Dude vesille. Mutta miten sä pysyit fillaripäiväkirjamiehikköissä? No, reitti on ollut vaihteleva ja ajoittain jopa hieman haastava, mutta kyllähän toi auttaa myös se, että kun sulla on luomuläski ja mulla on sähköläski, niin se on kyllä auttanut perässä pysymisessä. Ja on ollut monipuolista reittiä, vaan vaikka on Liesjärvellä käynyt useamman kerran, niin nähnyt nyt tällä kertaa niin just semmosia ihan uusia paikkoja. Niiden olisi kyllä jalalla itsekseen eksynyt. Joo. Onhan tää munkin mielestä upea paikka, että meillä on tullut eilen parikymmentä kilometriä ajettiin, kun me tultiin sieltä Loukusta asti. Ja nyt tähän eihän tää on kuin 3-4, en tiedä. Tiedän. Vai avitonen? Onhan 7. 7? Joo, no se tuli sukkela. Matka taivaan etenee, kun on hyvä. Niin, että pienelle alueelle tosi erilaista maastoa. Joo. Ettei tää tylsäksi tää matkan tekeminen näillä puureilla käy. Ei. Joo, kyllä noi laavut ja kodat on kyllä ollut jo nytten, voi sanoa, ruuhkaisia. Et kyllä suositellaan varmaan sitä, että jos aikoo yöpyä täällä, niin oma teltta tai riippumaton mukaan, niin varmasti kyllä, silloin löytyy tilaa. Joo, väkeä riittää kuin pipo, joten me jätetään nämä höpöttelyt sikseen ja kiitos. Tää oli hieno reissu tehdä sun kanssa. Kyllä, ja ei varmasti jää viimeiseksi. Ei. Ja me jatketaan kanootin päällä. Ai. Olkaa mukava pitää pieni tauko tossa ja vähän evästää tossa niemen kärjessä olevalla laavulla. Ja olihan siinä hetkeksi mukavaa juttuseuraakin satunnaisesta retkeilijästä. Jos toi bikepacking on mulla semmonen, että se on rauhallista ja hidasta retkeilyä. Ei tän kajakinkaan kyllä kiirettä pidetä. Joo, tavoitteena olisi, että sinne eräkeskukselle tuonne Liesjärveen ihan toiseen päähän pääsisin menemään. Mutta jännityksellä odotan, kun tuohon pääsee sinne asti, että jos se kovin vastaan tuulee, niin pitää 2 kertaa miettiä, että jatkanko perille asti vai koukkaanko heti sinne Korteniemen perinnetilaan. Mutta se jää vallan nähtäväksi. Aika komeen ilman se taas retkeilijälle tarjous. Ei voi valittaa. Joten jatketaan vaan rauhakseen lipumista eteenpäin.
tauon paikka. Oi. Meinaa lämmin tulla tossa meloessa. Otettava vähän puseroa pois päältä. Ne ei pysytty siellä varjossa niin kuin mä ajattelin. Pysyisköhän tossa vähän aikaa. Noin. Vähän varjoa hengähtämään. Joo, en tiedä yhtään monta kilometriä ollaan melottu, enkä tiedä yhtään monta kilometriä on edessä, mutta tätähän tää mun meininki on. Ei pidä hötkyillä, ei oo kiire minnekään. Mutta tässä Liesjärvellä on näitä saaria, niin näihin ei saa nousta keväisin linnuntapesimä-aikana. Niin, en nouse siis minäkään. Mutta vähän tähän saaren varjoon piti pikkaseksi aikaa tulla. Ennen kuin otetaan loppurutistus eräkeskukselle. Joten siis uskon, että ei toi nyt tässäkään niin kovin tuule ja se kääntyy toi väylä sitten eri suuntaan, niin sen pitäisi vielä helpottaa siitä. Niin hyvin tää menee, kun rauhakseen menee. Mutta mä voisin tässä kohti ehkä sitten näyttää kumminkin, ettei ollut turha pysähdys myöskään sen suhteen, että miten toi fillari on tossa kiinni. Katsotaan. Eli siinä lepää Dude. Eturenkaan mä otin siitä irti, että mä saan ton ohjaustangon käännettyä ympäri. Rengas meni hyvin tonne kajakin pohjalle. Ja toki noi sivulaukut otin irti sekä satulalauku. Ja ne on kaikki tuolla kajakin pohjalla. Liinalla tää on kiinni tuolta takarenkaan huitteista tonne jakkaraan. Ja tästä edessä sit tosta. Mutta niin kuin näkyy, niin kyllä se aika tukevasti siinä on. Mun piti vähän rauttaa pyörää nostaa irti, että mä sain tavaroita tuolta, niin toi näköjään jäi kiristämättä. Mutta ei toi ole tosta mihinkään tippumassa, kun toi etulaukkukin pitää sen niin hyvin tuolla kiinni. Siinä se kulkee näppärästi mukana. Pyörä myös kajakissa. Mut mä hörppään tässä vähän vettä ja hengähdän toviin ja sit jatketaan matkaa eteenpäin. Noin, se alkaisi olemaan Liesjärvi selätetty. Mut joo, kyllä tää äkistää vähän toimistotyöläisen kämmeniin käy. Melan heiluttaminen. Ja tuossa meloessa myös pohtinut sitä, että lähtisikö sen Turpojoen kumminkin melomaan, vaikka erärenki sanoi, että siellä on vesi tosi korkealla. Ja nyt kun mä oon laittanut ton fillarin, niin toi poljin on nippan alla, että mahtuuko se jonkun sillan ali. Ja mä olin vähän siinä sitä mieltä, että enköhän mä jätä tuohon eräkeskuksen huitteille kajakin, mutta nyt mennään perille asti.
Kirnupurkeri tuoksuu nokkaa. Saa nähdä, joutasko siellä isäntä sapuskaa mulle tekemään. Niin, se on siis suurta. Kievarin kirnu. Melotaan toi Turpojoki tosta alas. Ja tässä välissä myös tuli mieleen, että jos sua kiinnostaa miltä Liesjärvi näyttää syksyllä, kun mä meloin eräkeskukselta Liesjärvellä. Ja vähän pyöräilinkin siinä välissä, niin kato se Raina tosta kortista. Jes, jatkuu. No niin, se olisi sit menoa. Tästä lähtee tää joen uoma, Turpojoki, niin ihan ton mutkan jäljestä alkaa sitten vähän virtaavampi pätkä ja tulee se ensimmäinen silta. Se silta, mistä me melkein mahdutaan alle. Mutta enhän mä voinut olla lähteä melomatta tänne. Näin upea ilma. Kajakki alla. Ja suuntana Kievarin kirnu. Tuntui jotenkin typerältä, että mä olisin hypännyt tossa pyöränsatulla ja polkenut sinne Kievarin kirnulle, kun mä pääsen vesiteitsekin sinne. Joten katsotaan, kuin jätkän käy. Pitää yrittää mennä vaan tosi hiljaa, että pääsen tarvittaessa pysähtymään ennen sitä siltaa, jos se näyttää siltä. Ja toinen on myös se, että mahduuko mä itse siitä alle. Kun on pyörä kyydissä, niin minkälaiseen myttyyn mä tässä pääsen. No. Kohta se selviää. On tää vaan upean näköinen paikka. Ei, kyllä me tän sillan alta mahdutaan. Mistäköhän sillasta sen oikein puhuu? No niin, huolet pois. Ja rock'n'roll.
Ottas toinen sieltä. Kyllä me siitä mahdutaan, mutta mahduks nää? Mahduks nää? Ihan helposti. Ei tehnyt edes tiukkaa. Onneksi lähettiin. Tää on kyllä makea pätkä. Toi sais vaan olla monta kymmentä kilometriä pidempi. Ai. Nyt tässä tuleekin heti tuohon perään sitten ylityspaikka. Et vähän matkaa joutuu kanoottia vetämään maita pitkin tossa noin. Pien tommonen padontynkä jostain syystä jätetty tuohon.
tuli vielä 1 astetta matalempi silta. Tänä oli oikeasti tarvii limboa. Ja tonne polkimeen ehkä semmonen 5 senttiä. On vesi korkealla. Noin. Ei tarvinnut rantautua siinäkään. On ne matalia noin, elitys siitä. Ei ole varmaan aikoinaan hirveästi ajateltu, että täällä melojia olisi, kun niitä on suunniteltu. Ai, mä otan ton lätsän tosta vielä. Omeenaa takki vähän tyhjä. Joo. Eli Turpojoki päästiin Turpojoki päästiin turvallisesti. No nyt on sana solmussa. No huhhuh. Nyt on meinaa takki tämän päivän jäljiltä aika tyhjä. Toi aurinko on porottanut tänään aika lämpöisesti ja tuolla järvellä kun on ollut koko päivän, niin on vähän mehut pois. Mutta Turpojoki sitten saatiin melottua turvallisesti loppuun asti. Tänne Kievarin kirnulle asti. Tutuksi käynyt tää Kievarin kirnun isäntäpariskunta mulle näillä menneillä retkillä. Niin tuohon rantaan kun pääsin, niin sieltä isäntä huikkaili jo rannasta, että tänne päin! Ja sain oikein herkullisen maittavaa kotiruoka-aterian. Pikkasen muuten maistui hyvälle noitten pussiruokien jälkeen. Ja sen verran siis on mehut kaverista veksi, että mä en enää lähde tänään Satulaan. En lähde polkemaan enää 20 kilometriä, vaan mä jään tähän.
näiden puitteen välissä sitä ollaan roikuttu useampaan otteeseen. Tää on hyvä pesä laittaa ensi yöksi. Kello tulee kohta 8. Onhan sitä tänään mentykin. Mut enää ei mene minnekään. Jos tän illan aloittais siitä, että lyö ton riippumattoleirin tohon pystyyn ja keittää ehkä kupillisen teetä ja kömpii sen jälkeen riippumattoon, kuuntelee lintujen laulua ja puron solia. Voi olla, että uni korjaa kaverin aika nopeasti. Huhhuh. No, kertokoon ne kuvat kaiken. Nyt ei kieli taivu enää tämän kaverin suussa, niin huomenna jatketaan vielä retkeä. Kievarin kirnulta kohti Karkkilaa polkastaa. Joten pysyyhän vielä huominenkin päivä tarakalla. Yes. Hyvää yötä.